deildarinnar. Jón Karl, Oliver Kissa mótunum í markinu. Jón Karl skorar ævintýralegt mark. Vaikka sillä ottelulla tietysti ei ole mitään merkitystä tämän päivän peli, mutta se voi henkisesti olla tärkeä. Mutta tärkeää myöskin se, että Nelke torjuu, mutta sitten selän kautta pallo maaliin. Semmoisia sattuu todella harvoin. Patrick Grönberg maalintekijä. Se on nimittäin hieno torjunta, mutta pallo se leijailee niin korkealle, että Nelke ei tiedä yhtään missä se on ja selän kautta se valuu maaliin. 4-4. Con Alberto Entre Ríos. Ahí está, juega Alberto con Chema. Urios adentro. Madre mía. Rolando Urios. Vaya partido de pivotes hoy, Rolando Urios Fonseca. Empatado el partido en los últimos instantes de la primera parte. Vaya golazo. Lo van a ver ahí, de espaldas. ¡Wow! Tremendo. Drammen tok imot Uredd hjemme, og ekspertene i de mørkeste draktene var i festhumør. De rundspilte Uredd etter alle kunstens regler. Her var det flyvere fra alle kanter, og Uredd-spillerne vet knapt nok hvor ballen er. Drammen vant til slutt 29-16 og viste at